Ja hyvää päivää teille kaikille, tää on taas 10 ja tänään me kuvataan vähän puhelimella Fortnitea kyllä. Joo. Joo. Tässä on tätä puhelin Fortnitea, mitä te ootte. Tai jotkut on vähän kysellyt, että milloin Fortnite. Niin. Ja me tehdään puhelimella Fortnite. Minne me voitais mennä? Mennään vaikka... No mennään Pleasantiin. Tuo on siis jo season 6, että... Ihan jees. Ihan hienot skinit tuli joo. Ja... Ne. No, täällä on ihan kiva pelaa täällä puhelimella silleen. Vaikka onkin paljon huonompi tää laatu, niin mä en kyllä pääse minnekään. Et tiedä kuinka hyvä mä sit puhelimella. En tiedä minkä takia teet on. Joo, helppo kills. Helppo. Huh? Tää puhelimen facecam on vähän ärsyttävä kyllä. Koska sit kun mä en tiedä missä mä pidän tota toista kättä, niin se on vähän tai se on vähän sille ärsyttävä. Mä en yhtään tiedä, kuinka hyvin te kuulette. Toivon, että hyvin. Saatiks me muuten? Ei saata. Mä oon saanut aikaisemmin tää lyhyen tapan varmaan. Veikkaisin. Tässä otetaan tätä luuttia ja... Oho! Huppista keikkaa. Mä en säikäisi, että mitä... No tohon vaikka. Täällä on siis todella ärsyttävä rakentaa. Mä pistän teet tonne ylös noin. Te ette vaan nää puu tai noita. Tuolla on parempi. Koska no, nyt te ette nää mun puita tai noita. Mutta niin mä pystyn rakentaakin. Koska äsken mä en oikein kunnolla pystynyt rakentamaan mitään tuosta. Tää rakentaminen on todella hankalaa ihan oikeesti. Mä en itekään paljon mulla on tota. Lama. Nyt otan ihan varmuuden varat, kun mulla on se tehtävä. Niin otan ihan varmuuden varat tälle, että mä saan sen tehtävän tehtyä. No niin. Toihan oli kiva. Saatiin tosta tuo lama. No ja voitais käydä tää kulmatalokin hakeen.
Ja siis, jos me lähdetään nyt vaikka ottaa tässä jotain puheenaihetta, vaikka tästä season kutosesta, niin tää season kutonen on mun mielestä ihan jees kyllä. Että hienot skinit tuli, niin kuin mä taisin sanoakin tuossa aikaisemmin, että siis odotin huonompaa. Että mitä sanoisitte, että tekisinkö mä jossain vaiheessa, tänään voidaan me tuijottaa kyllä. Niin että alkaisinko mä tehdä niinku uutisvideota. Koska mitäkin mä periaatteessa voisin tehdä, otetaan tosta parempi toi. Tässä toi. Sori tosta, kun toi mun sormi menee koko ajan tohon. Mä en oikein voi sille mitään. Tehdään noin. Vähän järjestellään paremmin noita. Mä tiedän, mä teen näin. Tossa olisi toinen hunting, mut. Tosissaan. Pro builder vetsku 10 lähtee puhelimelle builderan. Kyllä tulee hyvää tota buildia siitä. Tästähän on siis tulossa mahdollinen voitto. Tää on tää ihan mahdollista, mä en oo aikaisemmin voittanut, mutta no en mä tii, en mä täs lähde mitään sanoa, että joo, ihan helppo peli, kyl mä tän voitan ihan. En mä ota pumppu, mä en ota shotgun. En tiiä minkä takia. Tää on hyvä, kun mä en yhtään tiiä. Paljon mulla on materiaali. Okei, ihan sopivasti sitä. Mä sain siitä laamasta. Voit lähteä vaikka. En mä tiedä, lähetään vaikka tonne päin. Mä en niinku oo yhtään varma. Toivottavasti mulla pitäisi olla mikki päällä. Et ainakin alueelle päästä. Ihan helposti. Kato tuossa. Ihan oikein. No niin. Mä oikein tiedän minä menis. Mä katsoin, että tossa olisi ollut toinen laama, mä olisin ollut mitä. Jos olisi oikeasti ollut toinen laama, niin sitten olisi ollut muuten ihme juttu. Nää, sulla oli tarpeeksi puuta, niin jos tossa menee toi, voisin. Mitäs? En mä kyllä. Kyllä lähe. Veikkaan, että tuolla on ainakin joku. Okei, pistää vähän ääniä peliä. Onks tää nyt ihan täysillä vai? Tästä. Joo. Tarpeeksi kova. En mä nyt tässä niinku
Tiiä mitä tekis. Mikä tuo? Onks toi pätlepussi? En tiiä. Veikka et tuo ylhää se ei. Okei. Varmaan joku. Veikkais. Mä tiiä. Mä lähden ampumaan. Mä tykkään pelaa vähän tämmöstä. Rauhallista peliä. Mä niinku oikee tästä tiedän, että mitä mun pitäis niinku tehdä. Lähtisinköhän mä niinku liikkeelle vai jäisinkö mä tohon? Harmi kun ei oo livestreaminen. Tosta lentää. Tää on tosta. Mulla on 3 trappiäkin. Ihan kivasti kyllä. Yes. Toi. Juodaan tästä. Luhko oli painettu ihan oikeesti. Mä en tykkää tosta paikasta. Aha. Tää mennä silti takas. Onksko... Kivasti. Tilted jo alue. Just niin. Okei. Okay. Mä oon vähän semmonen, että mä en oo niinku... Tuon tyyppi. Tiedäs. Tuoltakin tulee viisi. Kun paineet kasva. Kun paineet. Huhu.
Ihan oikeesti. Ihan oikeesti. Hei pojat, nyt menee ihan hyvin. Shokki. Hyvät rakennustaidot. Ihan oikeesti. Se on minä vastaan joku.
Se on tuolla. Ei vitsi. Vähän harmittaa. Kyllä. No? Ihan hyvä matsi tästä silti tuli. Kuuden tapan toinen. Ei se mua haittaa. Ihan hyvin. Puhelimeen silti toiseksi. Et. No? Se oli toi raja. Mä en kattonut sitä. Niin. No. Mut hei, kiitos kun katsoitte Telkkaa kanavaa. Se olisi. Moro!